Ja vasemmalla puolella on yleinen lasten kirjasto. Tästä paikasta vasemmalla puolella alkoivat vanhoja suomalaisia rakennuksia, 3 tai 2 kerroksia taloja. Vihannesvarastot vasemmalla. Ja nyt edessämme on huonekalutehdas. Tehdas on rakennettu entisen Waldgofen paikalle, Waldgofen sellutehtaan paikalle, joka on rakennettu vuodesta 1931. Tämä on Insinöörin katu. Vasemmalla on lastentarha, missä on lapset, joissa on puhevika. Käännämme oikealle. Suomalaiset ja venäläiset rakensivat yhdessä tyylirakennuksia. Nyt on oikealla. Ja nyt edessämme on, te näette metsässä kaikkien pyhien kirkko. 2 kertaa päivässä kirkossa vietetään Jumalanpalvelusta. Edessämme on kaupungin lämmityskeskus. Hotelli Vuoksi, joka kuuluu firmalle vapaa-aika. Siinä on 58 paikkaa. Nyt tämä ei ole toimiva kirkko. Nyt se toimii kulttuuritalona. Jaa. Siellä on vanhaa rakennusta, vielä nousee löytäneet pujen alta. Se olisi tehnyt arkeologi homma. Niin, se on. Ajaa tämä sulle tämä. Tämmönen pieni. Mä annoin ne pojan isoksi ja lähti Ahvenanmaalle. Joo. Mä olen niin vähän. Lehmulle pitää noita verhoja, kun se huoneiden ikkunassa kokoon. Ujuna rata on tässä, niin ne... Sielläkin on, kato, tässä on menossa niitä onkia porukoita. Lampaita oli oltava kyytiä jonnekin. No joku laatu, Valamollista. Me lähdetään helikopterilla. No joku puhu, onko se totta vai? Helikopteri. Mutta eihän se huomenna ole, ei kun tänään. Ei, se No, on.
tuo mutta puusikkoa ei tarvitse.